Se on maanantai iltapäivää. Kello on siinä. Olisiko se 1:30 nyt ja tässä olen jäällä. Siellä on taas onki. Minä koitan nyt tässä vähän tuonne myöhempään. 3-4, että ottaisiko sillä välillä ja minä laitan nyt tulin takaisin tälle reijälle, missä minä on ne kaksi tärppiä saan silloin. Kahtenakin pää minä on tässä saan silloin ensimmäisiä kertaa kun oli niin tärppejä, niin minä nyt laitan, minä luotan nyt tuohon reikkiin. Huomenna on sitten 9:30 aamulla, niin pitää käydä yhdessä työhaastattelussa, että sitä harjoittelupaikkaa uutta aatelin niin uudessa paikassa vilikasemassa ja vähän rupauttelemassa, että se näännikkästi. Joo, sehän on tiistaita ja nyt kävin työhaastattelussa ja tiistainapa sitä aloitetaan sitten hommat uudessa paikassa. Näin se homma etenee ja täytyy sanoa, että nyt on heti siellä on heti vähän eri iän kellossa sinällä, että jos tarvii. Ja tiellä on sillä heti, että jos viikonloppuna tarvii tehdä ja näin, niin niistä maksetaan sitten korvaus erikseen ja bensovaavat laittoja ja kaikkea tämmöistä, niin se kuulostaa heti jo vähän erilaisella kuulostaa kyllä, kun täytyy sanoa, kun tuo edellinen paikka oli reilulta. Mutta ei mitään, niin lähetän tiistaina sitten uusi hommi. Tuossa kun kerrottu yhden jutun, niin tuossa entisessä paikassa, missä minä olin nyt harjoittelussa, niin siinä on semmoinen tilanne, kun mulla on niitä teoriapäiviä. Niitä on aina torstaina tai perjantaina aina teorioita. Tai siinä sitten lunta tuli yönä, niin se koetti sitten illalla suohan minut sinne lukitöihin. Niin opettaja soitti sitten sille pomolle, että ei se nyt onnistu, että yrittää teoriaan tulla, niin niin sehän rupesi se ne rupesi sille opettajallekin on räähännyt ja haakkunen opettajat ja kaikki se pomo siellä, niin eihän sinä mitään, niin sitten se teki semmosen tempun, niin veti työntekijän, siis sen oman työntekijän, joka on sairaslomalla, niin sen veti yöllä sinne tekemään, sairaslomalla. Sillä on koski, on tällainen tulehdusta sun muuta, niin ei kun töihin. Niin kyllä minä silloin mietin, että saattahan tämä olla melko sankaa. Kyllä minua niinku sen osalta, kyllä minua niinku sen paikan osalta varoiteltiin etukäteen, että se on semmonen ja semmonen, mutta minä en ikinä tuu mihin ketään, että minä halusin nähdä ite, että onko niin. Kyllähän se sitten loppupelissä tää kyrpä oli koko ukko. Vitun kyrpä saatana. Mulla sekin sanottiin etukäteen, että se käyttää niin kuin harjoittelijoita ihan kylmästi hyvää sun muuta, mutta ei minä uskonut, minä luotin siihen, kun luotin liikkoon siihen, kun se lupaa mulle vaikka mitään. Vittu mikä kyrpä saa. Sehän on sairastunut nyt itse, että jos se koko ikänsä on muita ihmisiä kohdellut noin, ja minä olen kuullut, että ja jos se koko ikänsä on tällä tavalla ihmisiä ja työntekijöitä kohdellut, niin niin sinua kohdellaan kuin sinä kohtelet muita. Ja se on voinut se karma tulla